Joy iProdigy on ISAI-standardin mukainen ja plus-testattu turvaistuin, mitä voi käyttää selkämenosuuntaa aina vastasyntyneestä jopa 7 ikävuoteen saakka. Käyttöaikaa pituuden puolesta tässä on 40 sentissä 125 senttiin saakka ja 22,5 kiloon asti. Pienen lapsen kanssa käytetään Grow With Me pienentä ja pehmustetta, mikä napataan pois sitten lapsen kasvun mukaan portaittain. Sivuttaistörmän suojausta täällä on jopa 3 kerroksessa, sisältäen muun muassa Intelit Hit Memory Foam-tyyppisen kerroksen. Istuimen mukana tulee lisäsivutörmäyssiiveke, minkä saa kiinnitettyä auto ovenpuoleiselle sivulle. Ispistevaljaista löytyy väriindikaattori, mikä näyttää vihreitä silloin, kun valjaat on kunnolla kiinni. Valjaat on säädettävissä portaattomasti ja sivulta löytyy magneetit, mihin valjaat voi laittaa eestä pois silloin, kun laitetaan lasta kyytiin. Niskatuki säätyy ihan sika helposti 8 eri asentoa. Vaikka istuin kasvaakin loistavasti lapsen mukana ja sisämitat on täällä reilut, niin ulkomitat on silti vain 44 senttiä. Joyen Signature-sarjassa on käytetty tosi laadukkaita, tikattuja kankaita ja myöskin runkorakenteissa otettu huomioon tehokas ilmankierto. Lapsen kasvaessa istuimeen saa säädettyä lisää jalkatilaa, mitä onkin parhaimmillaan jopa 23 senttiä. Kallistuskulmia löytyy yhteensä jopa 8 ja niitä voi säätää vapaasti myös kesken matkan. Istuin älyttömän kevyt painaevaa alle 10 kiloa. Asennus on älyttömän helppo, isofiksit vaan kiinni. Sitten kiristellään penkki mahdollisimman liki tuota auton penkin selkänojaa ja tuputetaan jalkalattiaa. Tässäpä on siis kaiken kaikkiaan turvallinen, pitkäikäinen ja hyvin säätyvä istuin lapselle ja melko hyvällä hinnalla.